Jälkeen 1000 savuisen ajometrin mies avaa Opeli Donatelli. Vielä seisoo nyt harmaa Opeli. On lokakuu ja sateinen keli. Akkuhapon käry silmää kirvelee. Jossain leimahtaa Opel tyskäisee. Kaiva kännykkää ja soita taksi. Työnnä suohon jo se helvetin Opeli. Umpa, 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 umpa. Tero ja minä olemme ystäviä. Ostin Hasse Fergusonin siellä maajalle iltaisin. Varmaan lähtee veivistä käyntiin.
Jälkeen 1000 savuisen ajometrin mies avaa Opelin konepellin. Tiellä seisoo nyt harmaa Opeli. On lokakuu ja sateinen keli. Akkuhapon käry silmää kirvelee. Jossain leimahtaa Opel yskäisee. Kaiva kännykkää ja soita taksi. Työnnä suohon jo se helvetin Opeli. Ohikulkijat katsovat kummissaan, Opel-kuski ei niitä huomaakaan. Hän virta avainta niksauttaa, mutta Opeliahan ei käyntiin saa. Hikikarpaloita näkyy otsallaan, kuka käski mennä Opelin ostamaan. Kaiva kännykkä ja soita taksi, työnnä suohon jo se helvetin Opeli. Mies tarttuu kohmeisin sormin tulpan johtoihin. Vasta viime viikolla hän osti uuden moottorin. Auton liikkeessä kehuivat tosissaan, mutta Opel on perseeltä konsanaan. Mutta, mitä tähän sanoo Opel-kuljettaja itse? Akon kaasuja tulee sieraimiin, öljyt valuvat maantieviemäriin. Osia vielä osien jälkeenkin, merkkiliikkeessä siihen laitatin. Kuka sanoi, että osta Opel jo? Olen typerä ja arvaa surenko. Kaiva kännykkä ja soita taksi, työnnä suohon jo se helvetin Opeli. Mies tarttuu kohmeisin sormin tulpan johtoihin. Vasta viime viikolla hän osti uuden moottorin. Auton liikkeessä kehuivat tosissaan, mutta Opel on perseeltä konsanaan. Persiltä konsanaan.